täällä ollaan nyt Neittävällä uuden vuoden aattona 2023. Ja meillä on luennoimassa Jenni Turku ja runsauden luomisesta ja traumojen purusta. Ja haluaisit sä tähän, Jenni, alkuun kertoa itsestäsi ja pääset ihan vapaasti sitten luennoimaan ja huikkaa sitten, kun tarvii laittaa esitys, niin mä lisään sen tähän nauhoitukseen. Ole hyvä. No niin, tehdään sillä. Tosiaan kiitos paljon, että pyysit mua tähän luennoimaan, ja mä oon nyt etänä täällä Hyvinkäällä, että en ihan sinne paikan päälle asti tullut. Mun nimi on Jenni Turku ja mä oon entinen geologi ja nykyinen hörhö. Et mä teen työkseni trauman purkua, rajoittavien uskomusten purkamista, eli tuommoista tunnetyöskentelyä ja sitten myöskin homeopatiaa ja energiahoitoa. Ja mä voisin vähän briefata aluksi, että miten mä tälle polulle olen päätynyt. Joskus parikymmentä vuotta sitten niin mä olin tosi kipeä fyysisesti, että mulla oli suolistosairautta, mä olin tosi allerginen kaikelle, että mulla piti olla adrenaliinikynä mukana, jos mä menin pihalle kesällä, koska jos ampiainen olisi pistänyt mua, niin siitä olisi sitten hengenlähtö voinut seurata. Että oli yksi semmoinen aika ikävä tilanne ulkomailla, kun ampiainen pisti, ja mä olin sitten sen jälkeen jonkun 4 tuntia tiputuksessa tajuttomana ensiaputeltassa. Ja astmaa oli ja tulehduskierrettä ja vaikka sun mitä. Ja se terveys oli niinku vaan ihan romuna. Ja sitten kävi semmoinen juttu lopulta, kun olin kolunut kaikki virallisen puolen hoidot ja ruvennut vähän koklaamaan noita täydentäviä hoitomuotoja, että mä löysin sen homeopatian, ja se auttoi mua tosi nopeasti, niin sitten mä opiskelin homeopaatiksi. Ja kun mä olin alkamassa tekemään sitä homeopaatin työtä joskus 10 vuotta sitten, niin aika nopeasti siinä niin kuin mulle tuli jotenkin semmoinen sisäinen olo, että mikä tässä niin kuin tökkii, että vaikka se tuntuu siltä, että se on mun niin kuin kutsumusammatti ja mä haluan tehdä sitä, niin silti niin kuin jotenkin tuntuu, että en mä voi tehdä sitä. Ja mä lopetin sen sitten aika nopeasti. Mulla oli semmoinen olo, että mun pitää sisäisesti selvittää jotain itseni kanssa ennen kuin mä voin tehdä sitä työtä. Mä en yhtään tiennyt, mitä se olisi. Ja mä olin aika hukassa sitten, kun mä niin kuin lopetin sen homeopatiahomman. Ja sitten aika nopeasti niin kävi semmoinen juttu, että mä salama rakastuin semmoiseen ihmiseen. Ja mä olin siis silloin parisuhteessa, joku tämä tapahtui, joten se oli aika iso kriisin paikka mulle. Mutta mun sydän sitten tosi vahvasti niin kuin sanoi, että valitse tämä uusi ihminen. Ja mä valitsin sen uuden ihmisen, ja siitä tuli niin kuin elämäni helvetillisin parisuhdessa, kesti 5 vuotta. Ja siinä jo 2 vuoden kohdalla niin mä olin ihan epätoivoinen, ja mä halusin erota siitä suhteesta. Mä todella, todella yritin, mutta mä en päässyt irti siitä mitenkään. Ja mä ihmettelin, että miten tämä voi niinku olla tämmöistä, että miksi tässä on näin voimakas imu, että sitä ei pääse irti, ja miksi siinä on niin niinku vaikeaa koko ajan se kanssakäyminen. Ja mä itsekin niinku käyttäydyin semmoisella tavalla, millä mä en olisi halunnut. Että vaikka mä olin päättänyt etukäteen, että mä en nyt lähde vaikka niissä riidoissa mukaan siihen Kelaan, niin silti se aina vaan tapahtui, että mä en pystynyt kontrolloimaan sitä omaa käytöstä. Ja siinä sitten kitkuttelin tosiaan sen 5 vuoden ajan, ja siinä kohtaa niin mä löysin netistä sille sattumalta kaiken näköisiä mielenkiintoisia juttuja traumoista. Mulle ei tunne traumat sillain niin kuin ollut mitenkään pintapuolista näkemystä niin kuin enemmän tuttuja silloin, mutta mä syvennyin siihen aiheeseen vähän enemmän ja opin semmoisen keinon, että millä niitä traumoja voi parantaa, ja sen opin, että miten ne vaikuttaa meidän elämään. Joskus on tapahtunut jotain kivuliasta, mitä ei välttämättä muista enää, niin miten se juuri saa meidät jäämään esimerkiksi niihin tosi hankaliin ihmissuhteisiin ja toistamaan niitä samoja kuvioita. Ja kun mä aloin niitä omia tunnetraumoja purkaa tosi, tosi intensiivisesti, mä tein sitä ihan päivittäin, koska mä triggeröidyin silloin päivittäin siitä mun eksästä. Niin sitten yhtäkkiä niin kun mä huomasin, että että mä alan niin kun jotenkin erkaantua tästä, mä en triggeröidy enää niin paljon. Ja mulla meni vissiin 2 kuukautta, niin mä erosin siitä miehestä. Ja sen jälkeen tietty se traumapurkuhomma mulla jatkui vielä hyvin intensiivisesti ja pitkään. Ja mä alan tulla tietoiseksi siitä, että miten mä itse niin kuin olen lähes riippuvainen. Eli siis tarkoittaa sitä, että mä
huomioin muiden ihmisten tunteita ja toiveita enemmän kuin omia, niin enkä oikeastaan uskaltanut ilmaista niitä omia toiveita. Ja siinä oli niin kuin paljon semmoista parantamista ja tahkomista niiden omien juttujen kanssa. Ja alkoi sitten vähän niin kuin muuttua se koko elämä, että ei pelkästään se parisuhde, vaan myöskin ihan kaikki ystävyyssuhteet, kaikki ihmissuhteet. Ja lopulta sitten, niin kun myöskin olin pitkään ollut työpaikassa siellä geologina palkkatöissä, semmoisessa työssä, mistä mä en nauttinut yhtään, niin mä aloin sitten myöskin niitä omia pelkoja ja huolia ja muita, mitä siihen liittyy, purkaa. Ja sitten mä tavallaan niin kuin, trauma purkasi itteni pois sieltä palkkatöistä ja sitten niin kuin oli olo, että okei, nyt mä pystyn tekemään näitä traumahommia ja homeopatiahommia, että nyt mä oon niin kuin valmis siihen. Joo. Tämä on niin kuin se mun polku, minkä mä oon tässä nyt käynyt. Ja nyt sä voisit, Anne, vaikka laittaa sen esityksen sieltä päälle. Mulla on tämmöinen PowerPoint-slaidit show teille. Höpisen vähän tuosta runsauden luomisesta ja sen jälkeen olisi semmoinen niin kuin Soul Freedom Healing -traumahoito, jolla voidaan lähteä purkamaan niitä juuri sun blokkeja sieltä ja mitä siellä onkaan välissä, sun ja sen runsauden välissä, mitä toivot saavasi tässä elämässä. Esittely käytiinkin läpi, tuossa mun nettisivujen alkusivusta kuvakaappaus. Ja toimiko täällä toi chattihomma, tai sitten voinko haastatella vähän yleisöä? Mua kiinnostaisi kuulla yleisön ajatuksia siitä, että mitä se runsaus merkitsee just sulle. Joo, olisiko sulla, Anne, vaikka ekaksi heittää jotain ideaa, että mitä runsaus on sulle? Mitä se merkitsee? Mitä se niin kuin tarkoittaa? No ehkä runsaus voi olla niin kuin mitä vaan, rakkautta, energiaa, rahaa, mutta sitten monesti on huomannut sen, että jos joskus saa runsautta, niin jotenkin kyseenalaistaa sitä, että ansaitsenko minä tätä kaikkea. Että sitä on niin kuin itse monesti siinä blokkina, että ei osaa ottaa vastaan sitä runsautta. Joo, joo, näinpä. Joo. Olisiko yleisössä jotain kommentteja, että mitä se runsaus itselle merkitsee? Haluaako joku heittää ajatuksia? Hyvä, vaikka joku yksilö. Tuula sanoo, että mielen rauha. Joo. Joo, se on tosi hyvä. Terveyttä. Ville sanoo, että terveyttä. Joo. Hyväksyntä, ihmissuhteita. Joo, kyllä. Itsenäisyyttä ja suvereenisuutta. Joo. Joo, tietysti itsenäisyydestä tulee mulle itselleni mieleen sana vapaus, mikä on mulle niin kuin henkilökohtaisesti ehkä siellä prioriteettilistan top ykkösessä tai kakkosessa. Ja se varmasti liittyy tosi paljon siihen, että mulla on myöskin ollut tunnetta, että mä en ole vapaa. Ja silloinhan se asia, niin kuin, kun tuntuu, että sitä ei ole, niin se tulee niin kuin tosi tärkeäksi. Voi se toki se on tärkeä niin kuin meille muutenkin, mutta mulla itselleni on ollut sen kanssa haasteita. Joo, okei. Mennäänpä eteenpäin. Ja koska tahansa saa heittää sieltä ihan mitä tahansa kommentteja, niin on aina kiva. Täältä yksi kommentti on tulossa. Sano vaan. Joo, eli täällä yksi sanoo, että silloin kun ei ole mistään vailla, eikä on niin kuin mistään puutetta, ei kaipaa mitään, niin silloin on niin kuin runsaa. Joo, toi on kyllä hyvä pointti, todella. Sehän se olisi niin kuin ihanne, että olisi just semmoinen olo, että mulla on kaikki, mitä mä tarvitsen ja kaikki on kyllä hyvin. Joo. Ja se tietenkin niin kuin tässä meidän 3D-maailmassa, niin kyllähän se jollakin tavalla usein korreloi siihen, että mikä se fyysinen todellisuus on. Että onko siinä sitä terveyttä ja onko mulla katto pään päällä ja näin poispäin. Mutta kuitenkin se on enemmän se sisäinen olotila. Sen ei tarvitse just korreloida sen kanssa, mikä se fyysinen maailma on.
Mutta joo, tosi hyviä ajatuksia ja mielenkiintoisia pointteja sieltä heititte. Kiitos niistä. Okei. Luominen, runsauden luominen. Ja runsaushan on siis, se on niin kuin ihan kaikkea. Ihmissuhteita, terveyttä, rahaa, materiaalista, ei-materiaalista. Kaikkeenhan se on, että tämmöinen ihan pikkuaihe tähän nyt vaan otettiin sitten uuden vuoden aatolle. Luominen. Me luodaan niillä meidän ajatuksilla, meidän tunteilla. Tosi paljon tunteet vaikuttaa. Ja myöskin niillä ihan fyysisillä teoilla tietenkin. Eli sillä niin kuin kokonaisenergialla, mikä meillä on. Ja näissä henkisissä piireissä niissä yleensä keskitytään tosi paljon tuohon ykköseen ja kakkoseen, eli ajatuksiin ja tunteisiin. Ne on hyvin tärkeitä. Mutta joskus saatetaan unohtaa sitten tuo kolmas kohta, eli ne teot. Eli niin kuin voi olla, että jäädään vaan sinne kotiin meditoimaan ja meditoimaan vaikka uutta työpaikkaa. Ja tarvitaan myöskin niitä tekoja, että me saadaan luotua se asia. Mutta sitten taas, jos me keskitytään pelkästään tuohon kolmoskohtaan, eli vaan tehdään niitä tekoja, ja meidän ajatukset ja tunteet jos synkassa sen kanssa, mitä me halutaan, niin silloin me oikeastaan niin kuin ei päästä kauheasti puusta pitkälle, että silloin usein just ne samat ongelmat aina vaan toistuu. Ja meistä ihan jokainen osaa luoda, että jotkut pitää sitä luomista ja manifestointitermiä vähän semmoisena jotenkin ylihenkisenä juttuna, että se on vain jollekin henkiselle kuruille, niin eihän se ole, että ihan kaikki meistä koko ajan luo kuitenkin, joko tiedostaen tai sitten tiedostamatta, me tehdään sitä. Me ollaan kaikki luotu omaa elämämme. Ja on olemassa tosiaan näitä kaiken näköisiä tekniikoita, aarrekarttoja, visualisointeja, affirmointeja. Ja niitä voi käyttää, tai sitten niitä ei ole pakko käyttää ollenkaan, vaikka tekisi semmoista tietoista luomista. Mutta sitten tietenkin niin kun herää se kysymys, että vaikka noita tekniikoita käyttäisiin ja mitä tekisi, niin minkä takia se elämä sitten ei ole sellaista kuin haluan. Ja mä itse puhun tosi paljon sisäisestä vastustuksesta tai sisäisistä esteistä. Ja näitä on esimerkiksi meidän rajoittavat uskomukset. Puhun ohjelmoinnista myöskin. Ja se tulee suurelta osin sieltä lapsuudesta. Eli se, millaiseen lapsuuden kotiin me ollaan synnytty, minkälaisia uskomuksia ja ajatuksia meidän vanhemmilla on, niin se lapsi imasee ne ihan suoraan sieltä itselleen. Lapsen aivotoiminta on vähän erilaista kuin aikuisen. Siellä ei ole mitään filtreitä sille, että analysoitaisiin, että onko tämä asia totta tai ei. Kaikki, mitä kuullaan, koetaan, tunnetaan, ne sujahtaa suoraan alitajuntaan. Ja niistä tulee semmoinen oma identiteetti, semmoinen, että mikä sisältää kaiken, että mikä on mahdollista elämässä, mikä ei ole. Olenko minä menestyvää, onko mulla vaurautta, mitä mä voin tehdä, mitä kannattaa. Ja näistä rajoittavista uskomuksista täytyy tosiaan se huomata, että ne voi olla joko tiedostettuja tai sitten ne voi olla tosi alitajuisia, hyvinkin tiedostamattomia. Että vaikka ihminen ajattelisi päivätietoisuudessa, että kyllä mä ansaitsen asioita, niin siellä saattaa silti olla yllättävän suurikin osa täysin tiedostamattomassa, jolla on niitä uskomuksia, että mä en ansaitse. Sitten toinen asia, mikä on tätä sisäistä vastustusta, niin erilaiset pelot ja huolet ja ahdistus. Ja niiden taustalla, kun niitä lähdetään penkoon vähän sieltä syvemmältä, niin siellä on aina, käytännössä mun kokemuksen mukaan, siellä on aina joku tunnetrauma. Eli jotain ikävää on tapahtunut ja sitten me pelätään sen takia, että me ei ansaita tai me ei onnistuta. Ja tunnetrauma, niistä puhutaan nykyään onneksi paljon, se on mun mielestä hyvä tilanne. Se trauma saattaa kuulostaa sanana vähän voimakkaalta, mutta täytyy muistaa, että trauman syntyminen, se ei koskaan niin kuin ole suoraan se tilanne, mikä on tapahtunut, vaan se on sisäinen olo. Silloin kun ihminen kokee voimakasta avuttomuutta ja turvattomuutta jossain tilanteessa, niin silloin, jos sitä energiaa ei pääse vapauttamaan sieltä kehosta pois, niin silloin siitä muodostuu tunnetrauma. Ja myöskin pitää huomata, että minkälainen tilanne lapselle on semmoinen, että tulee suuri avuttomuus ja turvattomuus. Niin se on ihan täysin erilainen kuin mikä aikuiselle. Esimerkiksi lapselle se nyt voi tulla vaikka siitä, että joku vie vaikka tikkarin tai äiti ei pääse tulemaan heti siihen paikalle, kun on vaikka hätä ja
ja lapsi itkee. Esimerkki. Joo. Elikkä koululaitoshan meillä se aika voimakkaasti muokkaa lapsia. Pienet lapset laitetaan sinne. Ja itse esimerkiksi, kun mä oon omia hankaluuksia, niin lähtenyt niin kuin purkamaan traumaa. Ihan vaikka, että työasioissa joku asia tuntuu vaikealta, eikä sitä viittisi millään tehdä, niin sieltä tosi usein niin kuin putkahtaa mullakin esille, että joskus, kun mä oon ollut pieni, niin koulussa on vaikka niin kuin nöyryytetty siitä, että ei ole osannut jotain, tai ei ole saanut apua. Tai voi olla vaikka, että ei ole yritetty mitenkään nöyryyttä, ei ole oltu ilkeätä tahallaan, mutta vaikka tiedätkö, lapsi joutuu puhumaan luokan edessä ja sitten joku vaikka naurahtaa, niin jollekin herkälle lapselle se voi olla jo semmoinen tilanne, että siitä tulee sitä tunnekipua ja avuttomuutta, ja siitä voi tulla tunnetrauma. Ja sen jälkeen tosissaan, niin miten voimakas se on ollut se tunne, miten voimakas trauma on tullut, niin se sitten voi aikuisena yllättävänkin paljon vaikuttaa siihen, että pystyykö tavoittelemaan niitä omia unelmia ja pystyykö luomaan sitä runsautta elämäänsä. Ja yksittäiset tapahtumat tietenkään ei niin kuin ole niin vakavia, että usein niin kuin ihmiset, jotka mulle tulee traumahoitoon, niin sieltä rupeaa paljastumaan monia tapahtumia sieltä menneisyydestä, mitä ei edes enää muisteta. Monia semmoisia tilanteita, että on niin kuin koettu, että mä en ole vaikka hyvä. Ja mitä varhaisemmassa vaiheessa lapsena niitä asioita on tapahtunut, niin yleensä sen voimakkaammin ne vaikuttaa sit siihen ihmiseen myöhemminkin. Ja totta kai, että mitä useammin niitä on tapahtunut, niin se on myös tärkeää. Ja onhan meillä toki siis myöskin niitä isoja traumoja, että on ollut väkivaltaa ja on ollut vaikka kuolemaa ja semmoista. Että ne on sitten niinku taas asia erikseen ja voi myös vaikuttaa hyvin paljon. Ja tuohon mä laitan tuommoisen esimerkin. Mulla oli yksi asiakas, ihan aikuinen asiakas, ja hänellä oli esiintyminen vaikeaa. Ihan siis sillä tavalla, että työpaikalla, jos piti vaikka pitää palaveria. Joskus se voi olla hankalaa palaverissa työpaikalla vaikka ihan vaan sanoa oma mielipiteensä. Ja me lähdettiin sitten hoidossa vähän kaivamaan, että mitä siellä niin kuin on taustalla. Ja mä en itse asiassa muista, että mitä siellä taustalla oli, joku lapsuuden juttuhan siellä oli, mutta me siinä hoidossa vapautettiin sitä traumaa ja sitten mä kuulin tältä ihmiseltä, että se muuttui helpoksi, että hän pystyikin niin kuin helpommin ilman sitä kauheata jännitystä sitten puhumaan siellä työpaikalla. Ja todellakin niin suurin osa niistä meidän tunnetraumoista, mitä meillä kaikilla on, meillä ihan kaikilla on, niin ne on tiedostamattomia. Se meidän mieli varjelee sillä tavalla, että ne unohdetaan. Ja sitten kun me ollaan aikuisia, niin ei meillä ole mitään ymmärrystä siitä, että meillä on jotain traumaja välttämättä. Mä itse olin semmoinen tapaus, että kun mä aloin tehdä sitä omaa traumapurkuhommaa, en mä tiennyt, että mulla olisi yhtään mitään traumoja. Mutta kun mä aloin mennä sinne alitajuntaan ja niitä sieltä kaivella, niin sitten sieltä alkoikin paljastua ihan toisenlainen todellisuus kuin mitä mä olin niin kuin kuvitellut, että mulla oli hyvä lapsuus ja kaikkea. Ja olihan se monella tavalla hyvä, siis ihanat vanhemmat oli, mutta tunneilmapiiri oli mitä oli ja sitten oli ikäviä tapahtumia. Kaiken näköistä. Ja tosissaan niin näiden sisäisten esteiden kanssa, niin ei se ole mustavalkoista. Se ei ole niin, että joko mä uskon, että mä voin saavuttaa, mä uskon mun kykyihin, tai mä en usko. Vaan missä kaikissa on hyvin, hyvin monia puolia. Kaikki puolet löytyy. Meissä on ne aikuiset puolet, jotka tietää, että mä olen vaikka lahjakas esimerkiksi musiikissa, tuossa on esimerkki. Mutta sitten siellä myöskin voi olla vaikka se 7-vuotias minä, joka ajattelee, että mä en osaa yhtä hyvin kuin kaikki muut. Et siellä on tavallaan kaksi, näin niin kuin karikoidusti, niin kaksi toisiaan vastustavaa voimaa. Ja silloin kun se vastustava voima on suurempi kuin se toinen voima, niin silloin asioiden tavoittelusta ja saavuttamisesta, niin oli se sitten raha tai hyviä ihmissuhteita tai mitä tahansa, niin silloin siitä tulee hankalaa. Haha. Mysteerimansikat ilmestyi tuohon, kohta kuulette lisää. Joo, ja tämmöisiä pieniä asioitahan usein on helppo luoda, siis yksittäisiä juttuja, vaikka lomamatka, sulla on rahaa tilillä tai säästät sitä ja sitten sä varaat sen ja meet sinne. Toki siihenkin voi liittyä hankaliakin kohtia. Juhlien järjestäminen voi olla helppoa, lempiruuan tekeminen, sä katot reseptin, meet kauppaa, ostat ainekset ja teet sen ruuan vaan.
jos niihin ei liity niitä traumoja tai sitä sisäistä vastustusta, niitä rajoittavia uskomuksia. Ja mansikat on tuossa muistuttamassa semmoisesta hauskasta jutusta, mikä mulle tapahtui joitain vuosia sitten. Silloin kun ei ole sisäistä vastustusta, voi tapahtua ja tapahtuukin tällä tavalla asioita, isompia ja suurempia. Mä olin palkkatöissä silloin vielä ja tein etätöitä kotona. Ja olin siinä syönyt lounasta ja sitten mä ajattelin, että oli kuuma kesäpäivä, että minäpä haluan mansikoita ja kermavaahtoa jälkiruuaksi. Ja mä aloin sitten sitä kermavaahtoa tehdä, kaadoin sen kerman semmoiseen tupperware-purkkiin, missä se vatkataan. Ja sitten mä tajusin, kun mä olin jo kaatanut sen, että ei hitto, mulla loppu mansikat eilen, että niitä ei ole enää. Mutta mulla oli jotenkin semmoinen olo, niin kun, että ei tässä mitään ja kaikki järjestyy ja mäpä kuitenkin teen tämän kermavaahdon. Ja mä aloin sitten vatkata sitä kermavaahtoa, ja se oli juuri valmistunut se kermavaahto, kun yhtäkkiä ovelle koputetaan. Mä ihmettelin, että kuka siellä on, että en mä odota ketään. Ovikello oli rikki, niin sen takia koputus. Ja kun mä avaan sen oven, niin siellä on mun äiti. Siellä on 5 kiloa mansikoita, tämmöinen iso laatikko sylissä. Se on, että haluatko mansikoita? Ja mä olin, että joo, kiitos, mä haluaisin mansikoita, että oli hyvä ajoituskin vielä. Ja moni voi ajatella, että no, tämä oli ihan sattuma, että ei se mihinkään liittynyt. Mutta tämmöisiä asioita, kun ei sitä sisäistä vastustusta ole todella isompia ja pienempiä, niin ne alkaa vaan niinku sujuu sillä tavalla kivasti ja hauskasti eteenpäin, helposti. Mutta sitten nämä meidän suurimmat unelmat, ne yleensä just sisältää niitä suurimpia haasteita. Ja niissä usein myöskin on monia vaiheita. Ei se ole vaan sillä, että yhden kerran joku toi mansikoita tai yhden kerran sä uskallat avata suus jossain tai tehdä jotain. Voin sanoa, että yrittäjyys esimerkiksi tämmöisellä perhetaustalla vaikka kuin minä, että ei ole perheessä ollut yrittäjiä juurikaan aikaisemmin, paitsi sitten noin maanviljelijät tuossa suvussa taaksepäin, niin, ja myöskin semmoisella peloilla varustettuna kuin minä olen ollut, niin se on ihan hemmetin haastava juttu ollut ja jatkuvasti täytyy mennä omalle epämukavuusalueelle ja jatkuvasti tulee niitä tilanteita, että nyt vähän ahdistaa ja en nyt oikein uskalla ja en tiedä mitä tekisi. Ja onneksi mulla on näitä työkaluja, että sitten vaan niin kuin työstetään, puretaan vastustusta, jos sitä on ja sitten mennään eteenpäin. Nämä meidän suurimmat unelmat, ne yleensä vaatii meitä kasvamaan. Ja ne vaatii joskus niin kuin aika lailla sitä identiteetin muutosta. Jos se identiteetti on ollut vaikka semmoinen, että mä en voi menestyä, en mä ole menestyjä, niin se voi olla, että sitä täytyy muokata aika voimakkaasti. Ja hyvin monesti myöskin valitettavasti ihmisillä jää ne suuret unelmat saavuttamatta just sen takia, että törmätään siihen sisäiseen vastustukseen. Ja ajatellaan silloin vaikka, että mun ei kuulu tehdä tätä, koska se tuntuu hankalalta, tai että en mä nyt vaan haluu. Ja se on tosi helppo jäädä siis vaan välttelemään semmoisia asioita, jotka tuntuu vaikealta. Se on niin kuin ihan luonnollista ihmiselle, että jos joku asia tuottaa kipua, niin ei sinne mennä. Ei ole koskaan edes aloitettu tai jää kesken ne asiat. Rajoittavat uskomukset luovat todellisuutesi. Tämmöinen voimakas väite mulla tässä. Ja todellakin ne uskomukset, ne voi olla joskus niin hyvin tiedostamattomia. Hirmu monet ajattelee, että näiden tiettyjen olosuhteiden takia niin joku asia ei ole mulle mahdollista. Esimerkiksi näinä aikoina moni voi ajatella, että haluaisi tavallaan sieltä työpaikalta pois, mutta koska taloustilanne on mitä on ja mitä tässä tapahtuukaan maailmassa, niin se on tosi hankalaa. Ja se on aika luonnollista ajatella niin. Ja myöskin varmasti löytyy paljon esimerkkejä siitä ympäristöstä ja lähipiiristä, että näin on juuri tapahtunut. Joo, semmoinen esimerkki mulla siinä olikin. Voi olla, että ajattelet, että en mä voi tienata sillä, mitä mä teen. En tarpeeksi, että eläisin. Mutta mä väitän, että ne meidän uskomukset myöskin luo ne meidän olosuhteet, meidän omat olosuhteet. Ja mä aion esittää siitä myöskin todisteita. Mä olin tosissaan 13 vuotta siellä työpaikalla geologina. Mä en siitä työstä nauttinut. Se työ vei mun energiat ja se ei antanut mulle oikeastaan yhtään mitään.
Mä yritin lähteä sieltä pois monestikin, mutta ei siitä tullut yhtään mitään. Mä yritin katsella muita työpaikkoja, mitä olisi tarjolla, ja yleensä ei ollut tarjolla mitään, mistä mä olisin ollut kiinnostunut. Sitten oli yksi paikka mun entisellä työpaikalla, mä hain sitä, mutta mä en saanut sitä. Mä olin oikeastaan aika yllättynyt, että mä en saanut sitä työpaikkaa, mutta enpä kuitenkaan saanut, ja ei siitä vaan mitään tullut. Mutta tässä kohtaa mä olin jo pusertanut itteni sitten jossain kohtaa siis pois sieltä mun kamalasta parisuhteesta, jotenka mä tiesin, että ne mun omat alitajuiset uskomukset, niiden traumoja ja kaikkien kanssa, niin ne luo sen mun todellisuuden. Eli jos mä niinku käsittelenkin mun todellisia niitä asioita, niitä, mitkä oikeasti mun elämässä oli vaikeita, että nämä on niinku rajoittavien uskomusten luomia. Ja mä käsittelen niitä niin kuin olisi rajoittavia uskomuksia, lähden niitä tahko pois, eli kuorimaan ja vapauttamaan. Ja silloin tarvii tapahtua joku muutos ihan väkisinkin. Ja mä pistin paperille ylös näitä tämmöisiä faktoja mun elämästä. Siellä oli, että mä en nauti mun työstä, työ vie energiat, se vei, työnteko on rankkaa, raskastahan se on silloin, kun siitä ei tykkää. Työ vie vapauden, se oli mun tunne tosi voimakkaasti. Ja jos mä lähden pois, niin mä en saa yhtä hyväpalkkaista työtä mistään muualta, koska mulla ei koulutusta mihinkään muuhun. Että mulla menee toimeentulo sitten. Ja ei ole olemassa mulle mitään sopivaa työpaikkaa. Mulla on vaan tämä yksi koulutus. Oli mulla homeopaatin koulutus, mutta ei käytännössä melkein kukaan palkkaa siis homeopaatti. Että se on sitten sitä yritystoimintaa. Töissä muut määrää ja kontrolloi mua. Mua ei arvosteta, mä en osaa. Mä olin vaihtanut osastoa siellä työpaikalla aika varhaisessa vaiheessa, ja se uusi osasto, millä mä menin, niin se oli semmoista geologian alaa, että mulla ei todella niin kuin ollut sitä osaamista, että mun piti opetella se siinä työssä, ja koko ajan tuntui, että mä en ole kauhean hyvä, mä en ole niin hyvä kuin pitäisi olla, ja mä teen virheitä, ja ihan hirveältä se tuntui. Mulla on huono pomo. Mulla oli todella semmoinen esimies, joka ei yhtään sopinut niihin esimiestehtäviin. Täytyy valita raha tai terveys. Siellä tuli se maskipakko jossain kohtaa, niin mulla oli semmoinen olo, että mun on pakko pitää maskia, ja sitten mulla menee terveys, mutta sitten taas jos mä en pidä, niin sitten mut potkitaan pois työpaikalta. En mä muuten ikinä työpaikalla pitänyt sitä maskia lopulta, mutta tämmöinen mua pelotti ja ahdisti paljon. Ja tosissaan niin, näin mä listasin paperille, että nämä on nyt niin kuin mun rajoittavia uskomuksia, joista on tullut mun rajoittavia totuuksia. Kun mä lähdin niitä purkamaan pois sillä traumapurkumenetelmällä, joka myöskin siis purkaa rajoittavia uskomuksia, niin ne asiat alkoi muuttua siellä työpaikalla. Pikkuhiljaa mulla ei ollutkaan enää olo, että se työ vie mun energiat. Mulla alkoi olla parempi energiataso. Ja mä aloin tykätä siitä työstä vähän enemmän. Ja yhtäkkiä kävi tosi outo juttu. Mun pomo oli ollut ikuisuuden siellä työpaikassa. Ja pomo oli myös semmoinen pelokas ihminen, joka ei hirveästi muutoksista tykännyt. Niin yhtäkkiä se lähtikin toiselle työpaikalle. Kaikki oli ihan haavi auki. Ja meille tuli semmoinen niin kuin oikeasti hyvä esimies, joka oli ihan sopiva siihen tehtävään. Ja tällä tavalla niin kuin se alkoi muuttua ja muuttua se homma siellä helpommaksi. Mutta eihän se lopulta sitten kuitenkaan mulle mikään oikea työpaikka ollut, että kato mikä mulla oli seuraava slaidi. Joo. Niin yhtenä kesänä, kesälomalla mä vielä niin kuin aivan älyttömästi purkasin kaiken näköisiä muitakin uskomuksia, niin työnteosta ja kaikesta. Ja mulla oli semmoinen olo sen kesäloman jälkeen, että nyt mun sisäinen vapaus on kerta kaikkiaan niin kuin kasvanut niin suureksi, että mä en tiedä, onko mä enää yhteen sopiva sen työpaikan kanssa, missä pitää joka arki olla aamulla siihen aikaan ja iltapäivään siihen aikaan, ja sitten on vaan viikonloput vapaata ja lomia pitää anoa. Enkä mä ollut enää yhteen sopiva sen työpaikan kanssa. Sitten alkoi tulla konfliktia ja ei mennyt montaa kuukautta. Kesäloman jälkeen menikö 2 kuukautta, niin mä erosin sieltä sitten vuonna 2020. Joo. Silloin mä lähdin kokonaan pois, mä hyppäsin sitten tyhjän päälle ja aloin kasvattaa yritystä. Ja tämä oli mun mielestä tosi niin kuin kuvaava juttu, minkä mä löysin tuolta netistä, että sä oot niin voimakas, että jos sä ajattelet, että sä et oo, niin sit sä et oo.
Tämä on ihan totta. Tätä kannattaa vähän pohdiskella. Okei. No, sitten tietysti herää tämä kysymys, että mistä mä tiedän, että mitä uskomuksia siellä alitajunnassa sitten on, ne mistä mä en ole yhtään tietoisia. Eli siis ne rajoittavat uskomukset tietenkin kiinnostaa, koska nehän niitä hankaluuksia tuo. Rajoittava uskomus on mikä tahansa uskomus, joka rajoittaa sua jollakin tavalla elämässä. Niin silloin kun vaan katsoo sitä omaa elämää ja mikä asia siellä tökkii, niin se asia on tavallaan niin kuin sun rajoittavien uskomuksien luoma juttu. Esimerkiksi jos vaikka siinä elämässä on niitä hyviä ja arvostavia ihmissuhteita, niin siellä on silloin sen tyyppisiä uskomuksia varmastikin, että mä oon arvostettu, mä ansaitsen hyviä ihmissuhteita ja hyvää kohtelua. Mutta jos on niitä vaikka huonoja ihmissuhteita tai huono työpaikka, niin kääntää sitten vaan noin käänteisiksi. Huonon työpaikan kyseessä varmasti jotain tuon tyyppisiä uskomuksia on, että ei ole olemassa parempaa tai mä en ansaitse sitä. Tai jos mä hankkisin paremman työpaikan, niin mä menettäisin jotain muuta tärkeää, niin kuin vaikka sitä toimeentuloa tai sitten jotain vapautta, pakko laittaa maski naamaan tai jotain semmoista. Ja huom vielä, niin nämä rajoittavat uskomukset, niin ne ei siis mitenkään ole epätosia uskomuksia, vaan ne on täyttä totta. Et joskus kuulee, että ihmiset sanoo toisille vaikka, että jos toinen miettii, että no en mä voi sitä tehdä, kun asiat on tälleen. Niin toi nyt on vaan sun rajoittava uskomus. No joo, mutta se on myöskin totuus sille ihmiselle. Että siitä ei niin kuin pidä syyllistää, että koita vaan uskoa eri tavalla. Ei se onnistu myöskään sillä tavalla useinkaan. Vaan koska ne on siellä, jos ne on siellä oikein syvällä alitajunnassa ja identiteetissä, ne rajoittavat uskomukset, niin siinä tarvitaan mennä sinne vähän syvemmälle alitajuntaan ja kehon tasolla, että sieltä puretaan pois niitä uskomuksia. Näin. Rajoittavat uskomukset, niistä tulee rajoittavia totuuksia. Okei, mä listasin tähän sitten vähän tämmöisiä yleisiä rajoittavia uskomuksia runsauteen liittyen, mitä ihmisillä usein on. En ansaitse hyvää, jos vaikka haluaisi sitä parempaa parisuhdetta tai enemmän rahaa vaikka, niin en mä ansaitse, ei se kuulu mulle. Tai että ei voi saada kaikkea. Tämähän on tämmöinen oikein joku sanonta, mitä on hoettu pitkään. Ei voi kaikkea saada. Jos vaikka mulla on hyvä työpaikka, mutta ihan romulla on se parisuhde, niin en mä nyt voi vaan kaikkea saada. Tai vaikka tosi hyviä ystäviä, mutta niin kuin tökkii joku suhde kauheasti, niin ei voi kaikkea, että ei se ole mahdollista. Ja yleistähän se varmasti on, että ihmiselle ei kaikki asiat elämässä hyvin ole. Ja en mä sitä tarkoitakaan, että kaikki pitäisi olla täydellisesti koko ajan. Eihän ne ole. Että kyllä niin kuin totta kai tulee haasteita ja tämmöisiä, mutta se on ikävä ajatella, että jos jostain asiasta kärsii jatkuvasti, että sille ei voisi tehdä mitään sen takia, että ei voi vaan saada kaikkea. Miksi? Koska ei vaan voi. No miksi ei voi? Ei ole mahdollista saada, mitä mä haluan. Silloin mä tosiaan ajattelin, kun mä olin siellä työpaikalla, että ei ole olemassa edes niin kuin semmoista työpaikkaa, mikä olisi mulla hyvä. Se ei ole mahdollinen. Kaikille ei riitä. Tämä on aika yleinen kanssa, ja jatkuvastihan meillä yhteiskunnassa annetaan ymmärtää, että esimerkiksi vaikka rahaa on joku tietty potti ja hyvinvointi, ja sitten siitä jaetaan, ja sitä ei vaan niinku riitä kaikille, mutta mun mielestä toi ei ole totta. Me ollaan kuitenkin universumissa, joka sisältää ihan kaiken mahdollisen, että kyllä siellä varmasti riittäisi kaikille, ja meilläkin varmasti olisi ruokaa ja bensaa ja hyvinvointia ja kaikkea rahaa ihan kaikille, jos ei sitä vaan haluttaisi jakaa epätasaisesti. Tämä on mun uskomus. Ja sitten paljon törmää myös tähän, että olisi jotenkin niin kuin huonoa materiaalista runsautta haluta. Että siinä olisi jotain pahaa. Haluta vaikka rahaa. Mä kerron itsestäni teille, että mä tykkään rahasta tosi paljon. Mä arvostan rahaa. Musta on ihanaa, että sitä on, ja musta on ihanaa, että mitä kaikkea se mahdollistaa. Kaiken näköisiä kokemuksia. Toki sen, että on niin kuin koti, on ihana koti, on auto, millä pääsee liikkumaan, pääsee joskus vaikka jonnekin matkalle. Minusta raha on tosi hyvä juttu, mutta
siihen liittyy paljon ihmisillä niin jotain semmoista ristiriitaa ja vähän semmoista, että se on vähän huono, ainakin rahaa haluta. Ja sitten materiaa. Mielestäni materiaakin on aivan mahtava juttu. Mä arvostan aivan suuresti esimerkiksi sitä, että mulla on pehmeä sohva tuossa olkkarissa. Tai jotain ihan turhuuksiakin. Mulla on vaikka jotain lempikoruja, mitkä tuottaa mulle iloa, kun mä laitan ne. Kyllä mä voisin elää ilmankin niitä, mutta ne tuottaa iloa. Ja musta siinä ei ole niinku mitään pahaa ihmisen haluta semmoista niinku vähän ekstraakin. Jos se tuottaa siihen elämään jotain lisäarvoa. Vaurauden saavuttaminen on vaikeaa tai työlästä. Ja tämä on yleinen uskomus ja paljon sitä niin kuin varmasti monet ihmiset näkee siinä lähipiirissä ja omassakin elämässä. Se on hyvin yleinen niin kuin todellisuus ihmisille, mutta ei senkään ole pakko olla totta. Henkisyys ja runsaus on ristiriidassa, erityisesti se materialistinen runsaus, yleinen uskomus. Okei. Jos sitten puhutaan tämmöisestä tietoisesta luomisesta, että miten luodaan runsautta, niin mä listasin tähän nyt pari semmoista yleistä mokaa, jotka siinä voi tehdä. Ja joita aika yleisestikin myöskin jaetaan niin kuin vinkkinä, että tee näin. Huom, silloin kun on sitä sisäistä vastustusta siellä vähän liikaa. Ykkönen on se, että ajattelee koko ajan sitä asiaa, mitä haluaa. Tekee sitä sitten visualisoimalla tai millä tahansa tavalla. Ja tässä se tietoisen mielen käyttö, niin se on liian pinnallista. Silloin kun sitä vastustusta on siellä ja ajattelee sitä asiaa, mitä haluaa, niin siitä ei tule semmoinen laajentunut olo ja semmoinen, että energiat virtaa, semmoinen, että ahtaa on totta, vaan siellä tuntuu semmoinen pieni ehkä puristus tai jännitys tai joku supistuminen, koska siellä tulee ne pelot ja uskomukset eteen, että en mä ehkä kuitenkaan sitä saa. Ja silloin siellä on sitä sisäistä vastustusta. Ja joka ikinen kerta, kun ajattelee sitä asiaa, mitä haluaa, niin silloin aina aktivoi lisää sitä sisäistä vastustusta siihen asiaan. Se asia tavallaan menee koko ajan vaan kauemmas susta. Paljon puhutaan siitä, että saat silloin, kun et tarvitse tai et halua. Ja siinä on semmoinen vinha perä. Ei meidän niin kuin tarvitse olla haluamatta asioita, mitä me halutaan. Eikä me voidakaan oikeastaan olla haluamatta sitä, mitä me halutaan. Mutta jos johonkin asiaan on semmoinen sen tyyppinen niin kuin halu, että mä en voi olla onnellinen ennen kuin mulla on se juttu. Sanotaan vaikka, että mun tapauksessa se olisi se vapaus. Niin silloin aivan varmasti siellä on taustalla ja syvemmällä semmoinen ajatus, että mulla ei ole tuota asiaa ja mä kärsin siitä. Siitä tulee se voimakas halu ja tarve. Ja silloin siellä on sitä kipua ja sitä niin kuin puutetietoisuutta ja semmoista pelkoa, että mitäs jos mä en saakaan sitä. Ja sitä sisäistä vastustusta silloin, kun lähdetään purkamaan pois, niin silloin tulee semmoinen helpompi olo, ei enää ajattele automaattisesti koko ajan sitä juttua, kun tulee sisälle olo, että kaikki on niin kuin ihan ok. Ja silloin yleensä se asia sitten voi putkahtaa siihen elämään, kun ei ole sitä epätoivoista tarvetta. Ja semmoinen halu, että mulla ei ole, mä tarvitsen, mä haluan, niin se on ihan erilainen kuin semmoinen halu, että mulla on kaikki hyvin, mä oon rauhassa, mutta vitsi, toi asia ilahduttaisi mun sielua. Semmoisen halun kanssa ne asiat tulee, tai jälkimmäisen kanssa, niin helpommin siihen elämään. Ja vetovoiman laki on vetovoiman laki, ja mun mielestä se on fakta homma, että ei sillä ajattelulla, mitä mä yritän ajatella, en mä sitä saa, vaan sillä mun kokonaisenergialla, mihin kuuluu ne ajatukset, myös ne tiedostamattomat, ja ne tunteet, ja se mun energia, niin sillä mä vedän puoleeni niitä asioita. Ja se toimii. Ei se ole toimimatta täällä 3D:ssä. Tämä on mun kokemus asiasta. Kakkosmoka. Se on se, että yritetään kontrolloida niitä omia ajatuksia. Ja hyvin helpostihan se siihen sitten menee, kun on kuullut joskus näistä luomistekniikoista ja muista. Mutta se on liian pinnallista ja mä kutsun tämmöiseksi pakotetuksi positiiviseksi ajatteluksi. Semmoista neuvoa esimerkiksi on itse kuullut, että jos mä nyt haluan jotain asiaa, sanotaan vaikka uusi auto, ja sitten puhun vaikka, että joo voi, että se olisi kiva ja kyllä mä tarvisin sitä, mutta en mä tiedä, kun ei sitä vaan löydy.
niin sitten on joku toinen sanoi, että hei, peruta, älä ajattele noin negatiivisesti. Ja sitten mä sanoin, että peruta, joo, kyllä se löytyy. Niin ei se pakotettu positiivinen ajattelu, niin se on pinnallista, se ei mene kovinkaan syvälle, se ei auta. Todella sillä energialla me luodaan, ei sanoilla, pelkillä sanoilla. Sanat sisältää energiaa, mutta jos ne on sellaisia päälle liimattuja pinnallisia sanoja, niin ne ei ole kovin vahvoja silloin. Monella on myöskin semmoista negatiivisuuden pelkoa. Että jos mä nyt kiinnitän huomiota siihen mun pelkoon, niin sit mä luon jotenkin sitä pelkoa lisää. Ja mun kokemus on ihan täysin päinvastainen. Siinä autoesimerkissä vaikka, kun mä huomaisin, että mä ajattelen, että en mä ikin löydä sitä, niin silloin mä itse asiassa mä pureutuisin syvemmällä sinne, että mistä tämä tulee tämä ajatus, että mä en ehkä sitä löydä. Mitä siellä on? Siellä jotain rajoittavia uskomuksia, huolia, pelkoja, mitä niiden alla on. Ja mä oon itse huomannut sen, että kun me mennään sinne kipua kohti, pelkoa ja huolta kohti, mitä siellä on, ja päästään sitä tuntemaan, niin sillä sen voi vapauttaa. Ja sen jälkeen ne asiat liikkuu vähän eri tavalla, energiat liikkuu, asiat voi mennä eteenpäin. Ei me mun mielestä luoda pelkoa yhtään lisää, vaan aina kun me mennään sinne, me vapautetaan sitä. Näin niin kuin karrikoidusti mun kokemus asiasta. Jos jollain toinen kokemus, niin sehän on ihan ok. Ja kaikkien kannattaa niin kuin mun mielestä toimia sillä tavalla, kun itselle toimii. Ja silloin, kun sitä sisäistä vastustusta ei ole, niin silloin oikeasti voi olla, että pystyy vaikka tietoisesti jonkun ajatuksen muuttamaan, tai sitten vaikka sillä, että ajattelee sitä asiaa, mitä haluaa, niin se toimii. Mutta silloin, kun sitä sisäistä vastustusta on, niin silloin nämä ei toimi. Sanotaan vielä, että sisäistä vastustusta liikaa. Eli mun mielestä tämmöinen luominen, niin se ei ole sitä, että mä yritän jotenkin tuoda lisää jotain mun elämään. On se sitä materiaalista tai sitten vapautta ja rauhaa ja rakkautta. Niin se ei ole lisää tuomista, se ei ole jonkun tekemistä tai että mä yritän saada jotain asioita tapahtumaan, vaan se on semmoista niin kuin pois kuorimista. Niitä omia huolia ja pelkoja ja traumoja, mitä siellä taustalla on. Ja niitä rajoittavia uskomuksia. Niitä kun kuoritaan pois, niin sen jälkeen asiat alkaa vaan tapahtua itsestään. Ja itse olen havainnut sen tehokkaaksi, että mennään todella sinne vähän syvemmällä, sinne alitajuntaan ja sinne kehon tasolle. Keho meillä varastoituu kaikki tunteet ja tunnetraumat ja sitten ihan kaikki huolet ja pelotkin. Sieltä kun lähdetään purkamaan pois, niin silloin se on tehokasta. Ei mitään pakotettua positiivista ajattelua. Aarrekartat, affirmaatiot, tekniikat. Kyllä, ne voi toimia tosi hyvin, jos ei ole sitä sisäistä vastustusta liikaa. Vastustuksen kanssa niin se on sitten vähän semmoista töks. Ja jos tämmöisiä mitä tahansa tekniikoita käyttää, niin kannattaa tunnustella sitä energiaa, mikä siitä itselle tulee. Tuleeko siitä vähän semmoinen niin kuin meh-olo, että en mä nyt oikein tiedä. Silloin, jos ei oikein tiedä, niin se todennäköisesti ei toimi. Sitten jos tulee ihan niin kuin pelkoja ja aistusta, niin sit se nyt ainakaan ei toimi. Paitsi. Itse asiassa kerron esimerkin. Mä itse tein joskus aarrekartan. Mä olin silloin mun eksän kanssa etsimässä uutta asuntoa. Me haluttiin muuttaa Helsingistä kerrostalosta johonkin rivitaloon. Ja mä tein aarrekartan. Liimailin siihen asioita, mitä mä toivoisin. Ja itse asiassa mun nähdäkseni se aarrekartta toimi. Miten se toimi, niin se ei toiminut sillä tavalla, että asiat vaan alkoi heti tuntua kivoilta ja sitten ne meni eteenpäin, sitten me löydettiin se asunto. Ei, vaan mun mielestä se laittoi semmoisen prosessin liikkeelle, että sieltä alkoi tulla mun sisältä se sisäinen vastustus siihen pintaan. Eli ekaksi tuntui ihan kivalta, sitten alkoi vähän ahistaa, kun ei kukaan ostanutkaan sitä meidän vanhaa kämppää. Sitten alkoi ahistaa vähän enemmän ja sitten tuli ihan karsea pelko, semmoinen, että tämä ei ikinä tapahdu, tämä ei vaan onnistu, tästä ei tule yhtään mitään. Ja lopulta niissä ahdistuksissa ja suruissa ja peloissa, mä en muista montaksi kuukautta oli mennyt, ja aika monta, niin mä niin kuin jo hylkäsin sen ihan koko jutun, että ei me ikinä muuteta täältä pois. Ja se tuntui ekaksi kauhealta ajatukselta, mutta toisaalta niin meillä ei ollut myöskään mitään vikaa siinä asunnossa, missä me oltiin. Et siinä oli kaikki ihan okei.
se oli hyvä asunto ja mukava ja kivalla paikalla, että ei se mua niin kuin, ei se olisi ollut maailmanloppu siihen jäädä. Ja kun mä sen niin kuin tajusin, niin mä jonkun rauhan sain sen asian kanssa. Ja sitten yhtäkkiä plop, asiat meni eteenpäin. Ja mä tajusin vasta, kun me oltiin asuttu jonkun aikaa jo siellä uudessa asunnossa, kun mä löysin sitten sen aarekartan myöhemmin, että herranjestas, onko mä liimannut juuri sen asunnon kuvan siihen aarekarttaan, mihin me muutettiin. Ja se näytti aivan samalta se talo. Mä sitten tajusin, että ei se ollut ihan sama talo kuitenkaan, koska siinä oli erilainen joku tuija tai joku puu siinä pihassa, mutta niin täydellisesti niin kuin se tapahtui sen aarekartan mukaiseksi se asunto, mihin mentiin, että se ihan niin kuin pelotti mua, että Jeesus sentään. Että. Elikkä joo, menetelmä voi toimia myös silloin, kun tulee se ahdistus ja kaikki muu siihen pintaan, se tulee niin kuin siihen putsattavaksi. No joo, mutta siis silloin sen asuntohomman aikaa mulla ei ollut mitään näitä trauma- ja pelkojen uskomuksien putsausmenetelmiä itselläni, että siinä mä niin kuin kärvistelin ja se prosessi niin kuin meni itsestään eteenpäin. Ja ihan hyvä, että se meni. Mutta tosissaan silloin se ei olisi ollut maailmanloppu jäädä siihen vanhaan. Et sitten taas kun vaikka puhuttiin siitä, kun mä sen kamalan parisuhteen jälkeen eksän kanssa yritin myydä sitä asuntoa, niin se oli monen vuoden juttu. Ja se oli aika kammottavaa ja siinä mä käytin paljon sitä trauman purkua. Ja se oli tietenkin tilanne, mihin me ei voida jäädä. En mä voi jäädä senkaan omistamaan sitä asuntoa ikuiseksi ajoiksi. Mutta näitä menetelmiä silloin, kun on sisäisiä esteitä, niin mun mielestä lähdetään purkamaan niitä esteitä. Että ei tuoda niinku siihen kiiltokuvaa päälle ja hoeta, että joo, mulla on tämä. Tai ajatella, että no en mä tarvii sitä. Mä yritän olla haluamatta sitä, mitä mä haluan. Se ei ole kovin niin kuin mielekästä. Puretaan esteitä. Rajoittavia uskomuksia ja sitten niitä pelkoja, huolia. Niiden pelkoja huolten taustalla on niitä traumoja siellä syvällä jemmassa yleensä. Joskus ne ei ole niin syvällä, mutta usein ne on. Se tilanne voi olla sellainen, että ei mulla mitään traumoja ole, mä en ole niistä tietoinen, mutta sitten sieltä löytyykin niitä. Ja alitajunnan ja kehon tasolta, ei vaan pinnallisen mielen tasolla, ajattelemalla ja juttelemalla. Se jää usein vähän köykäiseksi hommaksi. Unelmia. Eli suurimmat unelmat, niin siellä on ne vaikeimmat kipukohdat ja haasteet. Ja todellakin, jos joku asia tuntuu pahalta, varsinkin kun lähdetään näitä tämmöisiä suuria unelmia tavoittelemaan, missä on monia askelia ja se ei niin kuin ole välttämättä valmis ikinä. Niin ei tarkoita, jos joku tuntuu pahalta tai hankalalta, että mun ei kuulu tehdä tätä. Tämä on mun mielestä jotenkin myös yleinen rajoittava uskomus, mitä näissä henkisissä piireissä paljon toitotetaan. Kun jotenkin haluttaisiin mennä niin flowssa, että kaikki tuntuisi koko ajan hyvältä, mutta ei se tunnu silloin, kun me törmätään niihin omiin esteisiin. Myöskin on paljon ajatusta siitä, että niin kuin runsautta oli se mitä tahansa, parisuhdetta, rahaa, asuntoa, autoa, vapautta, että se jotenkin niin kuin vaan kerran löydetään ja sitten se on, että se pitää vaan löytää. Mutta ihan oikeasti meidän pitää pystyä niin kuin myöskin ylläpitämään sitä runsautta. Niin kuin Annakin tuossa alussa mainitsi, että sitä voi tulla, mutta sitten tulee se olo, että en mä ansaitse. Nimittäin jos siellä on niitä oloja liikaa sitä oloa, vaikka että mä en ansaitse, niin vaikka mitä saisi, niin se valuu pois sitten kyllä pikkuhiljaa. Tai sitten se olo ei kuitenkaan ole hyvä. Moni meistä kuvittelee, että esimerkiksi nämä julkikset ja miljonäärit, että niillä on varmaan niin kuin tosi onnellinen elämä, kun niillä on kaikkea materiaalista, mitä ne voisi kuvitellakaan saavansa, niin ei välttämättä ole se totuus ollenkaan semmoinen, että siellä saattaa olla vaikka jatkuva pelko siitä, että menettää kaiken. Tai sitten tosiaan ne niin kuin elämän henkiset, ei-materiaaliset ulottuvuudet, niin ne ei ole ollenkaan kondiksessa, vaikka niin kuin näyttäisi, että kaikkea pystyy tekemään ja on parisuhdetta ja uraa ja kaikkea. Et se ylläpitäminen, se energian ylläpitäminen, runsauden ylläpitäminen, se on se työjuttu. Ihmiset liikaa keskittyy siihen niin kuin saavuttamiseen, että mä löydän asian. Ja kun me lähdetään tekemään tuommoista sisäistä työskentelyä runsauden saavuttamiseksi, oli se runsaus ihan mitä tahansa, sitä mitä itse oikeasti todella toivoo, niin se lisää automaattisesti sitä rakkautta itseä kohtaan ja muita ihmisiä kohtaan, ihan yleisesti ottaen.
ja myöskin semmoista hyväksyntää ja luottamusta vahvistaa. Eli se on ihan suoraan niin sitä henkisen kehityksen nopeuttamista ja voimistamista mun mielestä. Okidoki. Mä oon tässä nyt monologia pitänyt jonkun aikaa, niin haluaisin kuulla, jos teillä olisi jotain kysymyksiä tai jotain ajatuksia, mitä herää tästä aiheesta. Kiitos. Oli mielenkiintoista kuunneltavaa. Mun yhteystietoja vielä, eli nettisivut löytyy tuommoisesta osoitteesta. YouTube-kanava löytyy ihan omalla nimellä. Mulla on siellä esimerkiksi videoita, missä mä teen tämmöistä traumahoitoa toiselle ihmiselle ja kaiken näköistä muuta EFT-ottelua ja ihmissuhteisiin keskittyvää juttua. Facebookissakin olen. Ja vielä sen verran mainostan, että mulla on tässä ensi vuoden alussa nyt tulossa tuommoisia traumapurkuiltoja. Mä ennen pidin niitä Hyvinkäällä yhdellä studiolla kerran kuussa, mutta se studio ei nyt ole enää olemassa fyysisesti, niin mä siirrän verkkoon nämä. Ja jos näistä on kiinnostunut, niin kannattaa liittyä mun uutiskirjan listalle, niin sieltä saa tietoa kaikista parhaiten. Ja mä oon myöskin pitänyt runsauskursseja, mulla just loppu Antti Häyhän kanssa on pitänyt niitä 2 kappaletta viime vuonna. Ja me ehkä keväällä tai joskus tänä vuonna kuitenkin järkätään uudelleen taas. Ja teen tosiaan näitä yksittäisiä hoitoja, traumahoitoja, homeopatiaa, energiahoitoa. Ja sitten mulla on myöskin tuommoista valmennusta. Se on niin kuin henkilökohtaista, yksilötapaamisia on ja siinä on suuressa osassa tämä trauman ja rajoittavien uskomusten purkaminen, mutta siihen sisältyy paljon muutakin. Ja se on semmoisille, jotka on valmiita oikeasti tekemään semmoista suurta sisäistä muutosta itsensä kanssa. Ja nettisivuilta toki saa siitä sitten lisää infoa. Lähinnä on keskittynyt siihen, että jos ihmisillä on just näitä parisuhde- ja ihmissuhdeongelmia. Että joko ei löydä millään parisuhdetta, tai sitten aina niin kuin tavallaan löytää jonkun, niin tulee vaan samat ongelmat eteen. Tai sitten jos kipuilee jossain semmoisessa suhteessa, että ei ole ihan varma, että kannattaisiko tästä erota, että paraneeko tämä vielä joskus, niin semmoisiin tilanteisiin niin kuin se valmennus on ihan niin kuin tosi hyvä juttu. Tämmöiset. Kiitos. Ihanaa uutta vuotta. Kiitos sinulle ja annetaan Jennille aplodit. Laitan nyt tämän nauhoituksen poikki, niin pääsee sitten jutskailemaan vielä Jennin kanssa. Ei varmasti mene mihinkään eetteriin. Tehdään silleen.